No niin, morjesta vaan. Ollaan tultu tänne vähän kuvailemaan tänne Särkänniemen liepeille tähän Kekkosen tien sillalle sitten. Ja meillähän on kuule Apassin kanssa tässä tietysti reput täynnä vähän lahjoa. Sinne meni mikrofoni. Mikrofonikin lensi, aurinkolasit. Joo, aurinkolasit. Kaikki alkoi tosi hienosti. Vittu, tää lähti räjähdysmäisesti. Joo, morjes munkin puolesta. Niin, eli idea tosiaan on se, että me puhumme näistä leffoista, joita on saatu Videospace-kanavan lahjoittajilta. Aloitanko mä tällä kertaa? Sä. Ensimmäisenä täällä otetaan tästä kuule löysät pois ja puhutaan The Boys. Tää oli tosiaan Hank Meisterillä. Moni on sanonut mulle, että sun pitäis katsoa nyt The Boys, kun se on niin vitu hyvä ja tää on tämmönen supersankari juttu ja se on niinku raaka ja tämmönen aikuiselle suunnattu tällä. Mutta mä oon ollut aina vähän sieltä, että okei, kai mä voin vilkaista sen, mutta niinku sit kuitenkin niinku, että okei, supersankari juttu, tää ei nyt puhuttele mua oikeesti. Mutta nyt sitten kun tuli tää Sony tämmönen. Joo, tää on jenkki julkaisu. Tässä on ykkös- ja kakkosseasonit on tässä samassa niin kuin paketissa. Oliko tässä ne 6 levyä sitten jo? Niin tää tuli sitten katsottua. Eli toistaiseksi on nähnyt vaan ensimmäisen ja toisen seasonin The Soupsista, eli The Boysista jo. Mun täytyy sanoa, että ykkösseasoni on tosi hyvä. Se on tosi hyvä ja se tuo niinku pöytä. Se alkaa ihan vitu hyvin, kun se juoksee sen tyttökaverin palasin. Joo, semmonen supersankari. Eli tää kertoo maailmasta, joka on täynnä supersankari. Tai supersankarit on todellisuutta ja ne on osa niinku yhteiskuntaa, integroitu. Ne on hirveitä julkkiksi ja vähän niinku tämmöseen pop-tähtejä verrattavissa niihin. Ja se alkaa siitä, kun semmonen, mikä se on, Dwight on se vitun nopea äijä. Nynny jätkä, niin semmonen supersankari kuin A-Train juoksee sen tyttöystävän läpi. Puh, se roiskahtaa ja veri mössöksi siinä sitten ympäri ämpäri. Sitten se niinku alkaa hakeen kostoa niinku ensin niinku lakimiesten kautta. Joo. Ja tällä. Sitten se törmää tähän tyyppiin, mitä näyttelee tää Dreddi. Niin, Jutke Dredd, eli Karl Urbani. Niin. Mikäs tää hahmon nimi on? Butcher. Mm. Butcher, niin törmää siihen ja sitten siinä on takana on semmonen niinku salaliitto sitten, että missä yritetään saada tää supersankarit kiinni ja sitten se firma, joka niitä niin kuin sillä lailla välittää ja näin. Joo, tää on tosi yllätyksellinen tää ensimmäinen kausi ja siis täytyy sanoa, että aika koukuttava tällä. Ja sitten tää seuraava kausi, niin mun mielestä se vähän niin kuin lässähtää ja tehtiin vähän liian avoimeksi se maailma. Ja joo. Niin kuin, mun mielestä se, niin kuin, että miksi sen piti olla se vastustajan supersankari. Mä olisin enemmän tykännyt, että se olisi pysynyt jollakin korporaation sisällä tai jossain. Joo, tää tuo kauheasti niin kuin uutta taas pöytään ja se, niin musta tuntuu, että tää tuntuu vähän sillä, että tää on niin kuin enemmän tämmönen TV-sarjamainen tää toinen seasoni. Että niin kuin, jokainen jakso pitää vähän niin kuin jo loppua sitten tällään cliffhangeria. Joo, joo, vähän niin kuin väkisin tehty. Niin kuin. Ja sitten, niin kuin, että tuolla äijällä oli yhtäkkiä, mikä sen pääisin, mikä se yhtäkkiä löytyy poika siltä. Ja joo, siis joo, kuinka ollakaan se nyt on. Joo, siis se oli tää Kapteen Amerikka, vai eikö siis Kapteen. Voi vittu, mä en enää. No, kuitenkin. Kuitenkin tää jätkä, mikä tässä niin kannessa on ennen. Joo. Joo, vähän niin kuin, en mä tiedä. Taas tässä on vähän liikaa niin kuin rönsyleesti. Kaikki tuntuu olevan tässä kakkosseasonissa vähän niin kuin liian helppoa, tiedätkö? Aina jotain niin kuin, hei, venäkkaan, mä käyn siellä, mä soittelen teille huomenna. Joo, joo, joo. Vaikka niin kuin, te olette niin kuin maanalainen vastarinta ja kaikki etsii teitä, niin sit te menette tällä ja näin. Ja mä oon kuullut, että tää kakkosseason on vielä ihan ok. Ja sit kolmonen on ihan, mä jätin 2 jakson jälkeen kesken, että ei enää vaan yksinkertaisesti pystynyt. Että joo. Se meni liikaa siihen suuntaan, mihin mä en niin kuin toivo TV-sarjojen menevän. Ja jos ne menee siihen suuntaan, niin mulla on aina oikeus lopettaa se kesken. Joo. Mutta ei siinä mitään. Siis siltikin tämä kakkosseasoni, siis ykkösseasoni oli loistava. Siinä oli hauskoja hetkiä, hauskoja hahmoja. Ja niin oli hyviä hetkiä kakkosseasonissakin. En sitä kiistä, mutta niin kuin, en mä tiedä, jaksanko mä sitten, varsinkin tietään sen, että tämä huononee, niin jaksanko mä sitten enää jatkaa tämän sarjan katsomista. Että mä nelosesta edes silleen, oon kuullut, että ei se ero loppujen lopuksi kolmosesta mitenkään. Joo. Se on niin kuin ihan samaa paskaa. Mutta hei, pistä sinne kommenttia alas tuohon kommenttikenttään, jos on sun jotain sanottavaa näistä seuraavista seasonista ja pitäisikö mun katsella niitä. Tää menee, kuitenkin tää paketti menee lahjoituspinkkaan sitten. Mä en aio pitää tätä hyllyssä, että kannattaa tulla Videospace Liveen, niin voi saada sen palkintona sitten. No, mä en tiedä mitä puhuttavaa tästä on. 5/5. Tää on Tarantinon debyyttiohjaus ja tää tunnettu ryöstötarina, mikä sitten kulminoituu siellä varastossa, missä sitten aletaan niinku selvittämään, että minkä takia näin kävi, että ne jäi kiinni ja onko meillä yksi poliisi siellä soluttautuneena ja bla bla bla. Se, mitä kannattaako tästä puhua muuta kuin, että kuvanlaatu
brilliant, äänilaatu brilliant. Siis on todella hyvä kuvanlaatu tässä Lionsgatein tässä. Kyllä, kyllä. Sitä monesti syytetään Tarantinoa siitä, että se on kopioinut tosi paljon tätä City on Fire, tätä Chui Hark-elokuvaa niin. Sitä. No mä oon nähnyt sen filmin ja kiistatta siinä on samoja pointteja tällä, mutta ne on ihan erilaisia elokuvia. Joo, siis siinä missä mun mielestä City on Fire on oikeastaan aika paska filmi, se on tylsä filmi ja vasta lopussa tapahtuu tää ryöstöhomma ja tällä. Niin siinä verrattuna Reservoir Dogsiin, tämähän on täyttä timanttia alusta loppuun. Ja niin kuin myöskin tämä, niin kuin se tapa, miten Tarantino käsittelee tätä aikaa tässä ja siis sillain niin kuin tarinan kerrontaa tällä hyppien, niin semmoista ei ole City on Fireissa ollenkaan. Ei, kyllä. Eikä niin kuin... Toinen asia, miksi kannattaa tätä leffaa katsoa, niin käy pongakkaa yksi mun lempikirjailija tästä elokuvasta, eli Edward Bunker. No, hän näyttelee tässä kanssa isossa roolissa itse asiassa. Ja hän näytteli siinä, kun hän heti pääsi pois linnasta. Joo. Eli siis, että toi Tarantino on ollut suuri Bunker-fani, ja miksei olisi. Niin. Rikollisaiheiset kirjallisuus on aina kiinnostanut niin kuin ikinä. Mutta joo, sä varmaan annat 5 tähteä. Joo, 5 tähteä. Varmaan mä... pidät hyllyssä kyllä. Joo, kyllä mä luulen. Joo. Ja etenkin 4K. Niin. Ja tota, miksi sen pitäisi? Joo, tota, se on yllättävän hyvänlaatuinen. Ottaen huomioon, että toi on tommonen aika halpis julkaisu toi. Siinä varmaan vieläkin saa ihan halpaa hintaa. Että niin. Kannattaa hommata sitten. Hieno kannet itse asiassa. Katso, kun näyttää ihan peltipoksi. Mm. Hieno pyöräkannet. Joo. Sitten vähän rajumpaa filmiä. Christiane F. Tyttö huumekadulta. Ja tää oli leffa, mikä mulla on pitkään ollut VHS:llä. Eli saksalainen elokuva vuodelta 1981. Wirkinder von Bahnhof Schuh. Elikkäs tää on niinku, tämä on aika lailla inhorealistinen tämmönen narkkarikuvaus. Sitten tämmöisestä niinku, alaikäisistä niinku, narkkareista, jotka pyörii niinku, täällä... Minä vuonna tää tuli? 81. Okei, eli siis... Jenkit teki sitten myöhemmin se Unemies Jelumessu. Joo, että... paljon myöhemmin. Joo. Tää ehkä tulee vähän mieleen, onko sä nähnyt ton Al Pacinon toi Paniikki piikkipuistossa? Oo. Se on ihan vitu hyvä. Mutta ei tää paljon jää niinkun perässä siitä, että niinkun... Just tämmönen leffa, tiiäksä, että niinkun... Tässä ei välttämättä ole mitään sellaista tarinallista rakennetta. Tää niinkun ilman mitään niinkun, tiiäksä, moralisoimaa tai mitään kertoo näitten narkkarinuorten arjesta tuolla. Ja kuinka niinkun lohdutonta se on. Ja ilmeisesti tässä on näitä sivuosan näyttöjä, on ihan oikeita näitä narkkareita. Jaa. Vähän niinkun välillä tulee sellainen... Ja sitten tässä näitä piikityskohtauksia, niin on sellainen... Mä en oo katon nähnyt. Niin. Joo, siis kannattaa ihan vitu hyvä. Okei, mä kyllä ihan vitu hyvä. Ihan vitu hyvä. Mulla on niinku piikitysläppät niinku... Esimerkiksi niinku Bad Lieutenant ja sitten tää Story of the Junkie. Niin nää on sellaisia saatana, että niinku tekee pahaa kattoo vittu. Siis ne tekee pahaa ja mä en tiedä, siis sillä tavalla, että ne ei ole viihdyttäviä, mutta välillä se tekee hyvää sielulle katsoa niin. Tämmöisiä elokuvia. Että tietää, että niin. Niinku, jos sä kuvittelit niin. Olevas pohjalla, niin katoppas toi, niin kyllä yllättävän näin. Korkealla sä vielä olet. Se on ihan totta justiin näin. Tässä on muuten David Bowie. Mä en tiedä, miksi on tähän kanteen pistetty. Se on yhdessä kohtauksessa vetämässä keikkaa siinä, mutta ne haluaa myydä sille, kyllä joo. Mutta joo, tosiaan, jos haluaa nähdä tosiaan tämmöistä ajankuvaa tosta, niin tää on ihan loistava siihen kyllä. Että tää ei paljon niin kuin, tiedätkö, kuvia kumartele kyllä tää elokuva. Ehkä vähän liian pitkä, tää oli pari tuntia muistaakseni, 129 minuuttia. Mutta tää on niin kuin semmonen, tää on niin kuin muutaman viikon näitten läpileikkaus elämästä, että niin kuin, joo, kyllä. Suosittelen oikein vahvasti. Tää on ilmeisesti ihan. Se, mikä sitten on näitä... Kaiken maailman unelmien sielumessuja ja näitä sitten niin kuin vähän... No siis sanotaan nyt näin, että niin kuin, kyllähän se tosiaan se Paniikki piikkipuistossa on aikaisempi elokuva sitten tästä. Että en mä tiedä kuka inspiroi mitään, mutta niin kuin, tässä on loistava. Kato se, niin ota se kyllä niin kuin hyllyyn sitten katsottavaksi meinaa. Kyllä hieno, kiitos. Jenkmeisteri jälleen kerran kiitokset jo. Sitten. No niin. Okay. Tarantinosta ei sitten kauan päästä. Oi. Pulp Fiction 4K. Mitä te haluatte mä sanoa tästä? Tää voi sanoa, että tää on niinku mulle ehkä niinku merkittävimpiä 90-luvun elokuvia. Sanotaan näin, että toi Reservoir Dogs on semmosia elokuvia, mitkä mun mielestä niinku määrittää ja, 90-luvun niinku elokuvataiteen perusteella. Ja Tarantino on ehdottomasti parhaimpia elokuvia. Ja mun mielestä niinku, siinä missä niinku toi Reservoir Dogs pistää Tarantinon kartalle, niin mun mielestä... Se tekee niinku super niin, Pulp Fiction niinku mun mielestä sementoi sen. Se todistaa sen, että se ei ollut vaan niinku, tiiäksä, kerta... Mun mielestä Butchin tarina on paras. Niin, Bruce Willisin tarina on paras ja sitten se, etenkin se loppukliimaksi, että
että joo, vittu ne löytää homoraiskarin kytät sieltä ja sitten jotain joku helvetin panttilainaamo niin kuin ukko pyörittää ja sitten se käy aina soittamassa, hei täällä on jo pari äijää, ketä se voisi panna perseeseen. What's next? I tell you what's next. I get some couple of crack smoking niggers here with blowtorches to put the name of the Lord to the head of these motherfuckers. Mä sanoisin, että Tarantilla on niin kuin oma tommonen kädenjälkeensä, mikä tietysti vähän voidaan sanoa, että se vähän niin kuin ottaa niin kuin, tiedätkö, mallia näistä 70-luvun Grindhouse-jutuista paljon, mutta kyllä niin kuin, olisi vähän niin kuin härskiä sanoa, että se on kopioinut niitä. Siis mun mielestä se ottaa ne, pistää ne blenderiin niin, ja tekee niin kuin, oman ateriansa. Toki tää on kyllä saanut tosi paljon syytöksiä. Mikäs tää jätkä, joka ohjasi Killing Joe? Siis toi Roger Avery. Niin. Roger Avery hän oli siis Pulp Fictionin nämä kaikki hampurilaistarinat. Joo, ja nämähän perustuu Roger Averyn Euroopan seikkailuihin, kun hän kävi kiertämässä Euroopassa. Hän kertoi sitten, ne oli samassa videovuokraamassa töissä. Mm. Ja sitten aina sitten, kun oli aikaa, luppuaikaa, niin ne keskenään keskusteli. Se kertoi hienoja tarinoita, muun muassa mitä kutsutaan Quarter Pounder with Cheese, tiedätkö Ranskassa sun muuta, nämä jutut. Ja nämä on kaikki Roger Averyn tarinoita. Mm. Ja nämähän joutui vähän huonoihin väleihin sitten niin kuin näiden juttujen takia. Se oli, Tarantino ei ollut niin kuin kredittänyt sitä niin kuin ollenkaan. Eikä maininnut missään Oscar-puheessa, niin, eikä missään. Eikä missään, mutta Tarantino hän pyysi sitten anteeksi sillä tavalla, että hän antoi sille sen Killing Joke. No. Että teepäs tämä sitten. Olisiko tämä sun mielestä Tarantinon paras elokuva? Tämä tai Once Upon a Time in Hollywood. Että siinä niinku, mutta nekin on niin vitun erilaisia. Niin, siinä on niin eri aikakautta kuvaa. Ja sitten kun ne on vielä niin eri aikakaudella tehtyjä. Ja, vaikea sanoa. Vaikea sanoa. No. Vaikka ne on episodielokuvia kummakin. Mm. Tai tommosia, niinku, että onko juonta loppujen lopuksi edes. Mutta no joo, mä laitan niille kummallekin 5 tähteä. Ei siinä ole niinku mihinkään. Helvetin upea elokuva. Pongailkaa tommosia pikkurooleja, mitä tässä on, niin nämä on oikeasti hauskoja. Mm. No niin, mä otan seuraavan. Sitten mennään vähän alemmas tässä. Mä en ollut ikinä nähnyt kelkkajengiä. Tässä on näköjään vanha VT:n toi ikärajakin. En ole ikinä nähnyt kelkkajengiä. Mä nyt satun tykkään John Candystä. Se on ihan hyvä. Vaikka mun mielestä John Candy ei ole niin kuin omassa elokuvassaan. Se ei ole. Mä en muista, että mä olisin nähnyt yhtäkään loistavaa komediaa, missä olisi John Candy pääosissa. Et se on aina niissä hyvissä, se on tosi hyvä sivuosa. Niin, ja sitten sillä on aina semmoinen toinen aisapari siinä, joka on yhtä hauska. Mm. Niin. Eli siis esimerkiksi Vauhdilla Chicagoon. Niin, siinähän on siis Steve Martinia. Niin, tai sitten se on semmoinen 5 minuutin vierailija, mikä on vitu hyvä. Mutta anyway, tässä elokuvassa tosiaan John Candy menee kouluttaan sitten tämmöistä jamaikalaista kelkkajengiä. Elikkä tai se kelkkajengi pyytää häntä valmentajaksi. Niin, kun ne on menossa olympialaisen, kun se jätkä kaatuu siellä, tiedätkö siellä olympialaistestissä. Kaikki ne kaatuu niin, kun sen yhden äälion takia ne kaikki kaatuu ja se dissataan ne kaikki. Sitten pitää päästä hinnalla minne hyvänsä niin olympialaisiin ja sitten löytyy tää yksi jätkä, että joo vittu mä tiedän kelkkailusta vitusti kaikkea ja se asuu Jamaikalla. Ja no sitten ne alkaa treenaa ja sitten ne lähtee sinne, oliko se nyt Kanadassa ja sitten tulee semmonen prinsessa ruusuun. Ei ruusinen, vaan toi, mikä tää nyt on? Joo. Se olisi niin, kuka menettää kenkänsä. Tuhkimo tarina. Niin. Tää on hyvin ennalta arvattava elokuva. Tää ei mun mielestä ollut mitenkään älyttömän hauska missään vaiheessa. Tää oli semmonen niinku, siis hyvän päivän filmi. Ja semmonen koheltamista. Niin. Tommonen niinku kulttuurit törmää. Niin. Just näin. Sä oot nähnyt saman tarinan vaikka kuinka monta kertaa. Niin, se niin kuin siitä kohtaa jo, että kun ne menee sinne, niillä ei ollut harmainta aavistusta, millainen keli siellä Kanadassa on. Siis niin kuin ne tulee sortsit päällä, tiedätkö sieltä terminaalista ulos ja yhtäkkiä lyö se -40. Ja vähän tällaisia ne vitsit. Joo, siis just tämmöisiä niin kuin asioita, mitä voisi kuvitella, että mitä tapahtuu, kun jamaikalaiset. Joo, muut kilpakumppani kiusaa sua, kun sulla on alkeellinen kelkka. Ja tässä oli vielä Neuvostoliiton kelkkajengi, ne oli ne pahikset siinä. Ei ollut kuin Sveitsi. Ei, oli Neuvostoliitto. Ei ollut kuin Sveitsi. No oli Neuvostoliitto. Mä oon nähnyt tämän 1000 kertaa. Mä vielä kiinnitin huomioon siinä, että se oli niin kuin Neuvostoliitto, se Venäjän joukkue oli siinä. Miltä vuodelta tämä nyt on? Itse tässä lue. Se on 93 vai 94. No, vittu. Mutta anyways,
Oli miten, niin oli neukut tai Sveitsi, mitä tahansa. Ainakin se oli niinku puhu sellainen venäläisittäin murtain se. Niin, mutta niinku, oli miten niin tai näin. Tää ei ollut mun mielestä kauhean hyvä filmi. Mä annan tälle 2 tähteä. Tää on Disney. Joo, tää on Disney elokuva. En tuu pitää hyllyssä, että tulee arpajaispalkintoon kyllä tämä elokuva. Mä tykkään. No okei, haluuks sä sen tosta? No ai, en, sulla on se oma. No niin, onneksi olkoon vittu. No niin, ja sit me päästään leffaan, mitä sinä et ole nähnyt. No niin. Japanin Zombie-ass. Mikäs Zombie-ass Toilet of the Dead. Eli tää on niinku zombiperis. No lähdetään niinku kuolleiden vessa. Ensin se lähtee liikkeelle siitä, että on olemassa semmonen sekopäinen tiedemies, joka kehittelee semmosen superparasiitin, joka kehittyy perseessä sellaiseksi. Of course. Että se alkaa ohjailemaan niitä tyyppejä silleen, että se on perseen sisällä ja sitten ne tulee perseen teellä silleen, että se parasiitti tulee perseenreijasta ulos. Ja sitten se ohjaa niitä silleen, että ne menee niinku tälleen perseen teellä tälleen ne zombiet. Ja sitten ja sitten se oli hyvä, kato, kun se lähtee siis siitä liikkeelle, että nämä tyypit lähtee sinne Japanin jokin metsään leireilemään. Vähän niin kuin vittuun tuolta kaupungista. No, nehän sitten päätyy sinne, että ne kalastaa ja löytää kalan sieltä ja kalan sisällä on semmoinen vitun aggressiivinen parasiitti. Mm. Ja se yksi päättää sitten, että hei, tää on ihan vaarata ja syö sen. Mm. No, totta kai se alkaa sitten pikkuhiljaa muuttua. Ekaksi tulee sellaisia myrkyllisiä pieroja, jotka on niin kuin tehty niitä tuommoisia ruskeita, missä tulee demonin päitä niin kuin pieruista muodostuu. Ne on kaikki CGI:llä tehtyjä. Ai jaa, älä nyt. Joo, ja sitten alkaa liitelemään sen pierun kanssa sun muuta. Ja siis mikä liitelee pieru? Siis se zombia niin sanottu. Okei. Joo, ja sitten no, pikkuhiljaa sieltä sitten se, kun se käy paskalla se yksi, joka oli syönyt sen parasiitin, ja sitten se parasiitti menee sinne niin kuin paska sinne, siellä vanha puu WC, menee sieltä sisään, niin sitten se parasiitti syö ihan vitun nopeasti sen paska, niin sitten siitä tulee tietenkin paskanen zombia. Totta kai. Sitten, sitten ne käy niiden nelikon kimppuun, ja siellähän sitten tulee vaikka kuinka paljon ketään ja tällaisia tyyppejä. Ensinnäkin practical effectit. Niin, tää on japanilainen. Joo, japanilainen näkemys zombien elokuvista. Mut se ensinnäkin practical effectit vitu hyvät. Siis oikeasti niinku silleen, että tässä on niinku ensimmäinen kohtaus on yli 5 minuutin kohdalla, missä se syö sen sormen sillä, että oikein vittu sitä verta lentää sillä niinku ihan kunnolla. Niin. Ja sitten tässä on semmoisia kohtauksia, missä se alkaa syntyä se hirviö niinku ulos ruumista ja se pää niinku repee katkiin ja tällainen. Se tulee ulos ja siellä on niinku semmonen kuminen örkki menee tällä. Mut vastapainoksi täällä on myöskin näitä CGI-efektejä sitten. Just tää, että piereskelee. Niin. Ja muutamassa kohtaa taisi ottaa vähän jotain osumaa sillä tavalla, jota verta lensi tällä. Niin. Ja sitten se, kun se tulee persestä ulos se itse parasiitti, niin se alkaa niinku niitä muita sitoa niinku köydällä ympärillä. Niin. Tällä, niin ne oli tietokoneella kaikki tehty ja ne oli vitu onnettomasti tehty. Okei. Okay. Mutta sitten itse julkaisuun. Odotaan hetki. Odotaan sen verran, että toi menee ohi tästä. Aloita, jatka siitä sitten itse julkaisuun. Mutta sitten itse julkaisuun. Odota vielä vähän, anta se. No niin, nyt. Mutta itse julkaisusta täytyy sanoa se, että tää on tosiaan Blu-ray, niin vittu, mä en edes muista, koska siis tää on melkein ylivoimaisesti paramaanlaatuinen kuvanlaatu tässä. Ja siis ihan vitu hyvä kuvanlaatu, se oli ihan viimeisen päälle kirkas tapaus ja tälleen, mutta äänihän oli sit 2.0 Japania. No. Että siis ääni ja kuvanlaatu ei silleen kohdanneet, mutta kuvanlaatuna tää on oikeesti vitu hyvä. No. Ja siis oikeesti tää on tosi hämmentävä leffa, siis silleen näin kuin tässä niinku alkutekstit on tällaisia, missä niinku, tiiäksä, on niinku perheohjelma, missä tulee niinku isi, äiti, sitten tytär, poika, vahtimestari, vaikka tälleen. Niinku. Ja sitten kaikki tanssii tälleen ja kuuluu semmoinen. Se on semmoiset alkutekstit. Tää kuulostaa niin oudolta, että se vähän niinku lievästi jo nousi mielenkiinto tälle. Suosittelisitko sä tätä? Kyllä sä tän katot. Mä annan sen sulle nyt heti mukaan. Mä mutta ainakin pidän ton itselleen. Okay. Mä annan 3 tähteä, koska tää oli niin saatanan sekopäinen tälleen näin, mutta oikeesti ne CGI. No, mä ymmärrän, toi leffa on oikeesti vittu niin low budget kuin vaan voi olla. Jos sä vertaisit johonkin näihin Japanin näihin tämmöisiin hullutteluihin, mitä sä oot nähnyt, niin miten sä ränkkäisit niihin? Vaikka just joku tommonen niin kun tekö Takasin Miike, vaikka toi Happiness of Katakurista. Niin, joku, se oli vähän samanlainen sekopäisyyttä. Katakurissahan on niin kuin musikaalikohtauksia. Niin. Niin,
Ja se on silleen, niin kuin, että naureskella ja leikataan itseltään sormia irti ja tälleen niin kuin hymyssä suin. Kyllä mä siis, kyllä tää niin kuin rankempi oli, koska tää idea oli oikeesti, että ne oli koko ajan sen persereijän kimpussa. Siis tossa, niin kuin, tossa piereskeltiin ja paskannettiin koko ajan. Siis silleen, niin kuin, ja ne pierut oli siis silleen, ne oli niin huonosti tehtyä semmosia ruskeita pöllähdyksiä, missä aina tuli demonin pääksi muuttui se pieru. Tulisiko tästä? Oi vittu. No niin. No niin, siinä sulle. Eli 3 tähteä multa tulee. No, Ville nyt näkee sen itse ja saa sitten itse kertoa, mitä mieltä hän oli. Hei, otetaan taas tämmönen leffa kuin Fallen. Pitkästä aikaa tuli tää katsottua, eli Denzel... Gregory Hoblitin ohjaama elokuva. Mä sanoin, että Denzel Washington tästä kyttää sitten, joka vähän joutuu tämmösen oudon keissin niin kun asiaa tutkiin. Se niin kun tuntuu olevan semmonen sarjamurhe, mikä ensin telotetaan, niin sit tuntuu, että sillä on niin kun koko ajan niin kun lisää copycatteja tällä. Ja lopulta sitten käykin ilmi, että kyseessähän ei suinkaan ole pelkästään tavallinen sarjamurhaaja, vaan kyseessä on tämmönen, niin, semmonen paha henki, joka pystyy koskettamalla niin kun siirtyyn toisesta ihmisestä toiseen. Ja mitenkä tää sitten tämä poliisi sitten, joka ei ihan neuvoton ole, niin pääsee sitten selvittämään tämän kyseisen keissin. Sen tätä saatte itse katsella. Mä voin sen vaan vinkin antaa, että niin kun, let me tell you the time I almost died. Niin, niin. Eli joo. Saatte, päätelkää itse, mitä se tää oli ihan mukavaa oli nähdä tässä. Mä en ollut varmaan niin kun 90-luvun jälkeen nähnyt. Tää oli semmonen leffa, mikä me katsottiin monta kertaa silloin sun kämpillä. Joo. Silloin varmaan sitä DVD:ltä tää tuli katsottua. Niin, mutta niin kun, nyt kun tän katsoo uudestaan, niin en mä tiedä. Ehkä tässä oli se vähän niin kun aika kullannut tosiaan muistit. Ja siis se, että niin kun se tietää, että mitä... Että mä muistin tän koko ajan tosi selvästi. Niin ei tää nyt enää sillain päräyttänyt tällä. Vaikka tässä on hyvät näyttelijäsuoritukset, Denzel Washington ja John Goodman ja näin, niin tässä on hyvät ja kaikki on kuin sinänsä kohdallaan, mutta niin kuin jotenkin, en mä tiedä, jotain olisi ehkä kaivannut lisää niin kuin päräyttämistä vielä niin kuin nykyään. Että tässä niin kuin, oikein tässä niin kuin ei ole semmoista niin kuin isoa niin kuin muistettavaa kohtausta. Tiedätkö? Nyt kun mä aloin miettiä, mitä tässä tapahtui, niin mä oikein muista edes. Niin kuin. Siis se, mun mielestä sen perusidea, mutta niin kuin, ei juuri mitään muuta. Että hyvä idea, olisi ehkä kaivannut vähän enemmän dynamiittia toteutukseen. Kyllä. Joo, ja sitten se, no mitäs tosta nyt. Mun mielestä se oli hyvä kohtaus. Se oli kriippikohtaus, oli se, missä se oli kaupungissa. Ja se lähti juokseen ja se tik ja sitten alkoi päitä kääntyä sillä niin kuin yksitelleen. Niin joo, no, se oli vitun siisti kohtaus. Se oli oikeasti aika kriippi. Se kestää sen puoli sekuntia. Niin. Puoli minuuttia. Niin. Niin. Mutta se on niin kuin häkkisiltä niin aika nerokas. Mm. Ja helppo tapa tehdä kauhua. Mm. Mutta joo, ihan jees. Sanotaan ihan ok. Kolme tähteä kyllä. En mä jaksa tätä hyllyssä pitää. Mä pistän tätä arvonta. Vaikka toi harvinainen nyt onkin. Niin. Mä pistän tän eteenpäin ja katon sen joskus sitten. Oliko sulla vielä siinä sitten? Oi, no niin, anna tulla. Anna sitten minulle vauva. Philip Noisin ohjaava. Blind Fury. Blind Fury. Philip Noisahan on se legendaarinen australialainen ohjaaja itse asiassa. Niin. Ja tää on sen ensimmäinen jenkkielokuva. Ja tässä tosiaan näyttelee pääosaa Rutger Hauer. Yes. Ja elokuva valmistui vuodelta 1989. Tähän kertoo siis Vietnam-sotilasta, joka menettää näkönsä ja eksyy viidakkoon, missä alkuperäiskansa ottaa sen suojiinsa ja alkaa opettaa hänelle sitten, miten selviytään sokeana ja samalla miekkailutaitoja opetetaan hänelle. Eli se pysyy sokeena miekkailemaan niin kuin paremmin. Joo, ja sitten hän menee takaisin kotikonnuilleen. Tarkoitus tavata ystäväänsä, mutta ystävä on korvia myöten kusessa, koska on pelivelkoja. Ja mafio, ja hän on myös joku tiedemies samalla, sen ystävä. Ja sitten hän alkaa tekemään jotain synteettisiä huumeita sille mafialle, se tyyppi. Ja se mafia sitten samalla, jota se palkkamurhaaja sitten muuten Randall Tex Coppi, niin esittää sitä pahista, niin tulee ja sitten murhaa sen kaverin vaimon. Ja sitten se ottaa sen pojan niin kuin suojiinsa ja sitten alkaa vähän semmoinen eräänlainen road trip, kun ne lähtee etsiä niitä. Ja samalla mafioita etsiä Joo. Ja sitten tää on mukavan lyhyt, 83 minuuttia. Okay. Ja sitten tää road trip, kun niinku lähtee yhdessä reissaan, niin totta kai siinä on semmoinen näin, että siinä on se pieni poika, joka niinku kiintyy sitten tähän sokeeseen jätkeen. Niillä tulee helvetin hyvä ystävyys ja
alkaa pikkuhiljaa löytää yhteisen sävelen. Alku on vähän vaikeaa tai tälleen. Ja, mutta Rutku. Rutku on aina Rutku ja mulla ei ole ikinä Rutger Hauerista ollut mitään pahaa sanottu. Vaikka leffa olisi kuinka paska, niin mä aina löydän Rutger Hauerista niitä positiivisia puolia. Oli se mitä tahansa. No. Ja ensinnäkin Rutger Hauer, kun mä otin tästä leffasta vähän selvää, niin se on ollut oikeasti, Rutger Hauer on sanonut, että hän on yksi ylivoimaisesti vaikeimmista elokuvista ollut tehdä. Okay. Että tota, kun Rutger tekee vakavissa, ottaa tosi vakavissa roolissa. Joo, se eläytyy tosi niin, paljon. Joo, hän leikki siis vittu 4 viikkoa sokeeta. Ne. Että niin kuin siis leikki sokeita ja opetteli miekkailemaan silmät kiinni ja tämmöistä näin. Ja sanoi, että homma meni vaan niin helvetin vaikeaksi, kun paikalle tulee show kosuke, joka oli niin kuin tota. Ja se ottaa vakavissaan niitä omat. Oliko tässä show? Show kosuke on 5 minuuttia lopussa. Lopputappelu. En muistanut tätä, joo. Mutta. Joo, ja sitten tota, ne ottaa siinä lopussa, ottaa yhteen ja kyllä mä sitten huomaan, että kosukin kyllä sitten antaa se on, mutta kato, kun se on Aasiasta päin ja siellä kun tykätään vähän osua oikeasti, niin se, ne asiat on sitten, ne saa ihan erilaiset kierrokset sitten tuolla Jenkkilässä, kun niitä tehdään. Joo. Ja so kosukin, Jackie Chan ja Bruce Lee ovat niitä harvoja, jotka ovat oikeasti saaneet lyödä siellä Hollywoodissa, niillä on ihan luvan kanssa. Ja no. Mutta tota, elokuvalla annan ihan ehdottomasti 3,5 tähteä, vaikka tätä aikaa olin tosiaan syönyt ja, ja musiikit oli vitu hyvät tässä. Ja, et siis, ja hei, julkaisusta myöskin, että kuvanlaatu. Onks toi, toi on 88 film? Joo. Eiku medium rare, joo. Mulla on toi sama muuta. Joo, ihan vitu hyvä kuvanlaatu ja ääni. Että niinku, oli miellyttävä katsoa sellaista vanhanlaadusta kuvanlaatua, mikä oli tosi kirkas. Joo. Okay. Mutta silti tajus, että se on 80-luvulla kuvattu. Onko toi vähän mun mielestä ehkä vähän yliarvostettu filmi? On. Siis sillä on kova maine. Mä muistan, kun mä ekan kerran näin tonne, mä olin tosi pettymätä. Okei, ei tässä ollut kauheasti edes actioni. Siis mä olin saanut ihan erilaisen kuvan siitä. Siis toihan on enemmänkin, niin kuin sanoin, tämmönen niin kuin road trip ja miehen ja lapsen välinen ystävyys on siinä se pääosissa. Joo, kyllä. Ja sitten tota, sit väkivalta oli sellaista näin, että tehdään se liike sitten joku ruumiin osa tippuu lattialle. Mikä että muuten by the way on kaikki leikattu Suomi-kasetista. Joo. No siis tässä sen verran mä tiedän, että Briteissähän tämä yritettiin VHS, tai saatiinkin VHS, se K15 saatiin läpi, niin sitten siitä jouduttiin leikkaan 22 sekuntia pois. Mä en tiedä mitä siitä on leikattu, mutta olisi kyllä mielenkiintoista nähdä. Joo. Mutta tota, 3,5 tähteä mulle tulee ja hauska kansi. Joo, ja toi kuvastaa hyvin tätä elokuvaa. Tää on aika lailla tämmönen niin kuin aika letkeesti tehty elokuva, että niin kuin, siis on ne, ottaa rennosti filmi. No. All right. Seuraavaksi meikäläisellä on tässä vielä pari filmiä. Paul fucking Newman, lannistumaton Luke, saakeli. Ensimmäistä kertaa elämässäni näin tämmösen kuin Cool Hand Luke, elikkä tämä on vankilaleffa. Onko Aapassi nähnyt tätä? En ole nähnyt. Elikkä vuodelta 67 ja tämmönen ohjaaja kuin Stuart Rosenberg ohjaa Paul Newman ja sitten George Kennedy. Ne on saattaisi jossain etelävaltion, siis oikein tämmönen vitu hikinen. Siis tämmönen, niin kuin, tämmönen vähän niinku tämmönen ei maksimum security vankila. Että siis se, ne tyypit asuu siellä jossain mökissä, se on aidattu ja tällä. Avovankila. Joo, avovankila, siellä on vitun kuuma ja siis niinku sellaista sateesta ja tällä. Ja ensin tämä Paul Newman menee sinne, se on semmoinen viileä äijä tällä. Ja sitten George Kennedy tulee komisteleen sitten, että sä tänä haista vittu tällä. Mutta siis tää oli ihan erilainen elokuva, mitä mä oletin. Että tää on aika semmoinen lämminhenkinen. Eli siis tää on vähän niin kuin tämän yksi lensi yli käänpesä, mutta vankilassa. Just näin, just näin. Tää on niinku ihan mun mielestä niinku yksi lensi yli käänpesä. Joo, kannattaa katsoa. Yksi yli käenpesän kopioi tota mun mielestä aika paljon. Siis tämmönen niinku, tiiäksä, elämää vankilassa elokuva. Ja sit siellä on yksi yksilö, joka ei suostu pelaamaan niinku sääntöjen mukaan. Ja totta kai sitten se joutuu tukkanuottaiselle sitten näiden vankilan johtajien kanssa sitten. Ja loppu on vähän tämmönen traaginen sitten, kuten yksi. Onko tää biasi alastamassa? Joo, joo, siis George Kennedy. Siis. Et. Et. Joo. I am so tired of this violence. Mun täytyy erityisesti kehua justiin tätä George Kennedyn roolisuoritusta. Se on mun mielestä niinku oikein niinku, mä en edes tiedä, että se osaa näytellä noin hyvää roolia tässä. Niin persoonallinen näin. Joo. Oikein hyvä filmi ja hienosti kuvattu. Tietysti tää DVD, nää on näitä alkuaikojen DVD:tä. Tää jättää vähän toivoa sen varaa kyllä kuvanlaadusta. Ja kyllä mä varmasti joskus tuon toista kattoon sitten Blu-raylta tai 4K:lta sitten. Joo, ainakin, että ihan loistava. Siis tietysti Paul fucking Newman on kyllä mies paikallaan. Että se osaa kyllä vetää tommosen roolin kyllä ihan niinku. No en mä sano heittämällä. No onks sulla niinku
mainita yksi huono Paul Newmanin rooli. Ei todellakaan ole. Se on kyllä semmoinen, tiiäksä, takuvarma. Se on vähän ennen Jack Nicholsonia, tiiäksä, mitä Nicholsonikaan ei ole paskoja tehnyt. Joo, ei mulla tule yhtäkkiä mieleen semmoista. En mä kyllä voi väittää, että mä olisin kaikki Paul Newmanin filmit nähnyt kyllä, mutta tää oli semmoinen, mikä mulla oli aukko ollut sivistyksessä kyllä. Mä annan ehdottomasti 4 tähteä. Oli hyvä ja hyvän tuulen elokuva semmoinen, sit kun se ei enää oo. Niin, okay, eli siis, joo. Ja siis tämmösiä elokuvia ei todellakaan nykyään enää tehdä kyllä, ei missään nimessä. Noni. Oi. Mark Lester, vuosi 94. Elokuva Night of the Running Man. Elikkä pako Los Angeles. Eikö Las Vegas? Las Vegas. Pako Las Vegasista. Joo. Tähdittävät Scott Glenn ja Andrew McCarthy. Ai jos ei Andrew McCarthy sanonut mitään, niin 80-luvun John Hughesin näitä vitun komedia-elokuvia kannattaa seurata. Meidän tämä oli niitä varmaan sen 80-luvun puolen välin ehkä suosituin teini. Eikä se ollut siinä Weekend at the Bernicesissä? Oli siinä. Joo. Tämä oli tämä sama porukka, mitkä oli, niin kuin, löi itsensä läpi Kiefer Sutherland, Julia Roberts, toi Demi Moore, Andrew McCartney oli silloin niin kuin niitten se kaikista suurin tähti. Emilio Estevez, kaikki nämä Breakfast Clubin tyypit. Näillä oli oma semmoinen tuotantoyhtiö, milloin ne teki tosi paljon komedioita, mihin aina John Hughes palkattiin sitten ohjaajaksi. Mutta kuitenkin tämä ei ole komedia. Ja tämä kertoo siis tämmöistä taksikuskista, jonka takapenkille hyppää äijä salkun kanssa ja sanoo, että äkkiä lentokentälle. Ja sitten ne on lentokentällä matkalla, niin yhtäkkiä niiden taksin kimppuun käy toinen auto ja pysäyttää sen taksin ja murhaa sen äijä. Mutta se laukku jää sitten hänen sinne takapenkille. Ja selviää, että siellä on noin $1,000,000 rahaa. No, totta kai niitä rahoja hän halutaan takaisin ja alamaailma palkkaa sitten tämän Scott Glennin on palkkamurhaaja, joka lähtee sitten tämän Andrew McCartin perään. Tiet johtavat sitten Las Vegasista. Se oli Andrew McCarthy oli se taksikuski. Joo. Ja hän lähtee sitten sen perään. Ja no, siellähän sitten se saadaan jo kiinni, niin sitten alkaa semmoinen kissahiirileikki, just niin kuin, että hän menee poliisien lähelle ja tällaista. Että se on niin kuin koko ajan semmoista, vähän niin kuin reaaliajassa ajetaan takaisin siinä. No. Ja lopussaan sitten, no, itse saatte päädellä, mitä aika perusleffaan tämä kuitenkin on ilman mitään sen kummempia juonikuvioita. Mutta ehdottomasti Scott Glennin niin kuin, lippulaivaleffaan tää on ihan vitu hyvää läppää heittää. Niin kuin se yhtä äijää tökkii siis puukolla silmiin ja sitten sit, I can see you got the motherfucker, I can see nothing. Get a dog. Ja sitten se oli vielä suomennettu silleen joskus aikana. Hanki opaskoira. No siis tästähän läpästä me otettiin. Mehän katsottiin sitä VHS, mikä ihme kyllä oli leikkaamaton. Siis tämähän on aika väkivaltaa. On. Niin, ihme, niin sitä me katsottiin silloin sun kämpillä monta kertaa. Ja sitten tostahan otettiin hermona hurjiin se. Mennään. Hanki opaskoira. Mutta tuossa tosiaan Scott Glenn viiltää sitä äijää silmiin, niin se sanoo, että vittu, hanki opaskoira. Get a dog. Ja tosiaan siis tämä Scott Glennin niin muita juttuja, mitä se tekee. Siinä on yksi tarjoilija, missä se huomaa, että tarjoilija puhuu paskaa. Että se tietää kyllä, missä tämä Andrew McCarthy ja sitten tämä taksikuski on. Niin puhuu paskaa, niin sitten seuraavassa kohtauksessa ottaa sen mimmiin vähän niin kuin vetää turpaan sitä. Ja seuraavaksi mimmi herää, niin se roikkuu niin kuin käsistään niin kuin sillan. Kaiteessakin. Se pitää sillasta kiinni, että täällä tehdään tosi paljon itsemurhia, että sun on syytä kertoa, mihin hän oikeasti meni. Ja sitten se kertoo, mihin se oikeasti meni. Whoopsies, bro! Eikö se sano mitään? Thank you very much. Ei, se oli vaan whoops! Sano vähän niin kuin tälleen. Musta se sanoi vielä sillä just wow, whoops! Ihan vitu hyvä leffa, suosittelen. Mä annan 4 tähteä. Oho. Todellakin vittu. No. Ja kun tässä on vielä just Digital Uncut Remastered. Okay. Täällä, niin kun, täällä oli oikeasti ja kuvanlaatu ihan mieletön. Okay. Niin kun, mä väitän, niin okei. Mark Lesterin niin Commando Man menee niin kun, ihan omassa sarjassaan. Todellakin. Se on niin 5 tähteä. Mä en ole vielä päättänyt, kumpi on parempi. Class of 1984 vai tämä. Jompikumpi. Entäs Showdownin Little? Ei, joo, sekin. Ne menee. Siinä on semmoinen kolmikko. Ne. Mitkä menee siinä kakkospaikalla ja saatte itse arpoa, jos on hyvä päivä, jos on paha päivä, mikä niistä sitten teille parhaiten sopii. Joo. Eli niin kuin, siitä se on kiinni. Kaikki ne 3 ja 4 tähden elokuvia, niin tässä myös ihan helvetin hyvä. Ja oli virkistävä nähdä
pitkästä aikaa ja vielä helvetin hyvällä kuvalla ja todellakin pidän itse. Joo, joo. Henkmeister tietää mitä lahjoittaa kyllä. Kyllä. Sitten mun viimeinen filmi, tämä ei ollut Henkmeisterilta, tämä oli tosiaan, taisi olla, olisi tämä Film Collection tai sitten Super Heavy Mursulta tai sitten sieltä kolmalta, mutta Doc Man. Ja tämähän oli mulla semmonen, mikä meni multa ihan ohi, että olin pistänemässä tätä jo valmiiksi arpojas tonne laatikkoon, mutta sitten Abbasi tuli, että hei hei hei, mä katsoin sen sun jakson ja siitä oli se Doc Man ja mä kattelin se, että se oli Luc Bessonin uusi elokuva, että kannattaa katsoa, mutta helvetti sentä. Jos kertaa mulle suositellaan, no minähän katon sitten. No minähän katon sitten. Ja tässä leffassa on tää itse asiassa aika hyvä näyttelijä, tää Caleb Landry Don Jones. Joo. Mulla ei ihan tuntematon äijä. Niin, no se oli siinä Horizonissa. Hmm. Oli vaan. Niin se ampui sen siihen vitun puupölkyn taakse miljoonaan kerran. Okei, okay, no se ei nyt ei jäänyt niin, ei nyt niin mieleenpainu. Niin. Mutta anyways, tässä veti kyllä niinku siis mieleenpainumaro. Tulee vähän mieleen Joker. Sitten, niin, joo, mä sanoinkin, että... Joo, tää on niinku semmonen äijä, tää tosiaan tää Caleb Landry Jones, sitten semmonen äijä, että se on niinku lapsena tosi kaltoin kohdeltu siis oman isänsä ja veljen takia, että se on heitetty koira kenneli koppiin sitten siellä se on varttunut koirien kanssa sitten monta vuotta ilmeisesti. Halvaantuu, iska halvaannuttaa niin. Sen. Joo, iska halvaannuttaa, kun se vahingossa ampuu sitä ja näin. Sitten se on sitten pyörätuolissa vanhemmiten ja se on niinku kasvatti kodissa kasvanut ja tällä ja sit se alkaa kasvattaa näitä koiria ja ne koirat niinku vähän niinku se tulee vähän niin jengi tiiäks, että pystyy näitä jotenkin näitä koiria kouluttaa sillä tavalla että se ohjaa niitä sinne rikollispaikkoja. Esimerkiksi rikkaita ryöstää ja niin, ryöstelee tällä ja sit sen veli pääsee vankilasta ja se niinku on kostaa sillekin ja näin. Sitten, okei, periaatteessa leffa alkaa siitä, että kun se jää kiinni tästä ja sitten niin tätä tarinaa kerrotaan takaumiin siinä, kun se haastattelee tää kyttä sitä ja sitten se pikkuhiljaa päästään tänne pään sisään tällä joo. No, en mä kauheasti kyllä oikeasti tykännyt tästä, että siis mun mielestä, mä en jotenkin tajua, että miten vitussa se kouluttaa niitä koiria. Siis niin kun, tällä ei ilmeisesti ole mitään niin kuin yliluonnollisia kykyjä tällä äijällä, mutta miten ne koirat on niin kesyjä? Koitapa oikeassa elämässä kouluttaa koirat. Joo, ja siis ne koirat, mitä sillä niin. on, niin. ne ei ole mitään saatana pikku vitu wufia vittu, vaan ne on oikeasti vittu pittejä ja semmosia kunnon no, Gordon Dockia. Siinä oli ja... vähän joka sortin koiraa oli siinä. Ja, niin, siis, susikoiraa. Siis, ja se, mikä on mun mielestä... kummallista, että niin miten sä voit kouluttaa koiria, jos sä oot pyörätuolissa. Niin. Mä vähän veikkaan, että ne ei kunnioita semmoista kouluttajaa, joka ei pysty edes kävelemään kyllä. Että niin kuin... Mutta kun toihan onkin satu. Tää on satu. Mä nyt pystyn niin kuin katsomaan tätä sormien läpi. Jos tää elokuva olisi tosi hyvä, mutta ei tää vittu ollut. Että siis mun mielestä tää keskittyy tosi paljon tähän kanssa, että tämähän on crossdresseri niin. tää äijä. Tai se tekee ammatiksi. Niin. Sitten se niin kuin keskittyy siihen tosi paljon, että se on siellä niin kuin... Mikä tää tämmönen review show, tiiäksä, missä niinku äijät pukeutuu naisiksi ja laulaa niin. niinku. Ja sitten tulee näitä tämmösiä ranskalaisia. Joo, se kulttuuria tuo. Joo, mä siis se oli sellaista, mä en niinku jaksa. Sanotaan näin, että tää on ehkä kuitenkin niinku Bessonin ehkä semmonen tekotaiteellisin elokuva. Ja kun se ei oo tunnettu tommosista. No kun, siis tässä oli vielä sekin, että musta tää tuntui niinku, että tää ei oo niinku edes kauhean niinku, siis tää näytti niinku tosi yksinkertaiselle elokuvalle, niinku halvalla tehdylle elokuville kyllä, että niinku. Ja sitten se niinku loppui, niinku, okei, mä näen tänne miljoonan kilometrin päästä, mihin tää on menossa tällä. Ja pituus, melkein 2 tuntia taas, niin en tykännyt, mä annan tälle 1.5 tähteä. Mä tosiaan lähtee vaihtoon. Se on Netflix-elokuva. Eli viimeinen elokuva Henkmeisteriltä, minkä mä silloin otin, oli Specialists. Eureka. Joo, Eurekan julkaisuun vuodelta 76, vuodelta 70, tasan 70, 69 valmistuneen 70, tullut ilmeisesti ulos. Eli Specialists, ja tää on niinku tää Mud and Blood-trilogia niinku kolmas osa. 66 tuli Django, 68 tuli Great Silence, ja sitten Specialist tuli sitten 69, ja se on niinku trilogian päätös. Okay. Tää kertoo sellaista vaaleista muukalaista, joka tulee kaupunkiin, mikä on niinku pasifistinen kaupunki. Eli aseet pitää ottaa pois. Ja sitten pikkuhiljaa alkaa selviää, että hän on vähän niinku kostotiellä siellä. Ja samalla sitten sen koston aikana hän sitten alkaa myöskin keräämään omia kavereitaan sitten siinä niinku kasaan. Siinä yksi on semmoinen yksikätinen
yksikätinen meksikolainen rosvo nimeltä El Diablo. Mm. Ja sitten niin kuin hänen kanssaan niin kuin lyö hyntyt yhteen ja lähtee sitten tähän Blackstoneen kostamaan veljensä kuolemaa. Ja veli kuoli siis sillä, että hänet oli lavastettu pankkiryöstäjäksi ja sitten hänet telotettiin. Mm. Ja hän siis periaatteessa kostotarina kyseessä. Ei tässä sen kummemmin, mitkä sitten sisältää tommosia pieniä sivujuttuja, semmosia pieniä juonenkäänteitä. Mm. Hyvä leffa, Sergio Corbucci tosiaan ohjaajana. Corbuccissa ja Leonessa on se ero, että Leone tekee semmosia vähän siistejä elokuvia, ne on hyvän näköisiä. Mm. Corbucci taas ei niinku tekee rumia ja sitten se, että ne on paskasia ne maailmat, niin, mitkä siellä on, että mikä todellisuudessakin varmasti on se mutasia ja tällaisia, näkee, että tauteja liikkeellä ja tämmöisiä. Niin Corbucci näyttää sen armottomasti ja tässä se taas hienosti näkyy. Mutta mikä tässä niin kuin silleen erottaa tästä lännen maailman meningistä, niin tämä on kuvattu vuoristossa ja se, niin kuin, ne vuoristomaiset on ihan mielettömät, mitä siinä on. Vähän niin kuin suuri hiljaisuus. Kyllä. Joo. Mä en tosi ikinä nähnyt. No tämä on tämä trilogia, se viimeinen osa, että kaksi ekaa sä oot nähnyt, niin tunnistako tänne? Se oli Kummisetä kakkosessa se saatanen katupäällikkö. Kummisetä kakkosessa se katupäällikkö, ketä se pisti kylmäksi. Ja siis se valkoasa. Ai jaa, joo. No joo. Hyvin näyttelijä. Joo, okei. Mutta tosiaan, mä tykkäsin tästä elokuvasta. Mä annan tälle 3,5 tähteen. Häviää Djangolle ja aika selvästikin, mutta Djangolle häviää sitten 90% muistakin lännen elokuvista. Niin, joten, ja suurelle hiljaisuudelle. Joo, kyllä. Niin, että niin kuin siinä on Corbucci on oman lainsa ihan ehdotonta eliittiä ja mä väitän, että hän tekee kuitenkin vähän vielä astetta synkempiä juttuja, mitä esimerkiksi Giorgio Leone tekee, niin Corbucci on mun mielestä niin kuin vähän enemmän niin kuin maan tasalla siitä. No. Ja 4,5 tähteä tästä tulee ja... Ei kun 4 tähteä siis. Okei. Okay. Annanko mä 3,5 vai? Eikö vaan vittu 4 tähteä tästä tulee? En mä tiedä. Tässä on jo niin pitkä video, että ne alkaa jo. Niin, mutta... Mä annan tälle 4 tähteä. Okei. Ja Henkmeisterille siis ihan vitun mieletön. Mä todellakin pidän tän hyllyssä. Henkmeisterille ja kaikille muillakin lahjoittajille taas isot kiitokset jälleen kerran. Toivottavasti te olette nauttinut tästä meidän pienestä niin pika-arvostelusetistä, vaikka tää nyt taas varmaan tuli aika pitkä video, mutta kuitenkin tässä oli 12 leffaa taas käsiteltynä. Niin. Hei, kiitoksia, että katselit tämänkin video ja katso tästä seuraava video. Jos tuli jotain kysyttävää näistä, niin pistä kommentteja ja tilaa kanava ja tykkää. Ja me näemme sitten seuraavalla kertaa. Ja se on moro! Oi. Niin saatana kuin persekki. On persekki. Zombie ass. Toilet of the dead iski.